Terve torstaipäivää edellään. Kello on nyt vähän yli 1:30. Tämä on sinänsä yllättävää, että mä kuvaan videon näin aikaisin. Mutta kerrankin näinkin päin. Ulkona nyt tällainen mukavan syksyinen synkkä ilma. Pitää katsoa, että jaksaisiko jossain vaiheessa lähteä ulkoilemaan. No, se jää nähtäväksi. Ja mulla on tosiaan nyt ollut vähän semmoiset ajat tässä, että mä oon viettänyt aika paljon hiljaiseloa. Mä en ollut yhteydessä käytännössä keneenkään näin niin kuin livenä tai puhelimen kautta. Et Facebook-viestejä on tullut kirjoiteltua välillä, ilmoiteltua, että kyllä mä hengissä olen, mutta se on aika pitkälti siihen jäänyt. Miten nyt pari tyyppiä kävi tässä yksi päivä pyörähtämässä, mutta se oli sitten siinä. Joku voisi sanoa, että olin syrjäytynyt ja itse asiassa pitää paikkansa. Mä itse kutsun sitä stressilomaksi ihmisistä, koska mulla oli mielen päällä aika paljon juttuja ja mun voimat ei vaan yksinkertaisesti riittänyt. Mutta sit kävi semmonen juttu, että noi ongelmat vähän niinku korjaantui itsestään. Ja nyt on taas mielialat nousemassa ja asiat sinänsä ihan ok. Mitä tosta viime videosta on kuutisen päivää? Niin mä voisin sanoa, että ennen eilistäni mä en käynyt ulkoroskista pidemmällä kertaakaan tämän kuluneen ajan aikana. Eilen päätin sitten piipahtaa kaupassa ja se tuntui ihan jees. Pääsi taas ihmisten ilmoille tai sai roudattu itsensä. Et eiköhän tää tästä nyt sitten taas iloksi muutu tai ainakin tasapainottuu neutraaliksi, jollei muutu. Voiton puolella ollaan. Ja sain jopa eilen aikaiseksi kokkailla vähän. Mä keittelin jotain tuommoista uutuustuotetta, se oli jotain tulista riisiä, mikä siis oikeasti ei ollut tulista. Ja paistelin siihen lisäksi jotain tulista kanaa, mikä ei ollut tulista sekään, ainakaan mun makuuni. Helvetin hyvää oli kyllä, mutta kyllä sen sai sitten maustaa maistamisen jälkeen. Mutta joo, sitä on vieläkin tuolla jäljellä, eli mun ei tarvitse enää murehtia kokkailuista. Ja tää on sinänsä jännä, että mä oon ollut jumalauta yli 5 tuntia hereillä ja mua ei väsytä vielä yhtään. Et kun jossain vaiheessa mulla meni sillä lailla, kun mä nukuin jotain helvetin koiranunta vaan. Että mä jaksoin niinku käytännössä olla hereillä sen pari tuntia, kunnes mun oli sitten taas pakko mennä nukkumaan uudestaan. Et joo, jotenkin tää unenlaatukin on parantunut. Sinänsä jännä juttu, että viime yönä niin heräsin siihen 3 aikoihin yöllä, että ihanko täältä olisi kuullut joku kolahdus tästä kämpästä. Että jotain olisi kaatunut tai pudonnut. No Elviskin heräsi siihen itse asiassa. Mutta ei jumalauta, ei täällä mitään ollut kaatunut tai pudonnut. Ja sama juttu mä heräsin 8 aamulla. Kunnes mä sit huomasin, että vittu, että mähän on ihan virkeä. Että pitää ne nousta sitten ylös vaan, vaikka mikä aamuihminen olekaan. Tai joo, mä en tiedä, onko tässä mitään sen ihmeempiä. Tää on nyt lähinnä tämmönen tilannepäivitys, kuulumisvideo. Jälleen kerran. Ei tässä oikeastaan kyllä mitään tapahtunut, kun en mä oon vittu missään käynytkään. Et mulla on ensi maanantaina sitten seuraavaksi menoja ja viikonloppusuunnitelmia ei onneksi ole. Mä ajattelin nyt nautiskella tämän viikon loppuun vielä tästä. Viettää semmoista suht introverttielämää ja sitten ensi viikolla kohti uusia seikkailuita. Elvis herästys muuten just. Se möllättää tossa. Ei sitä pittu näin. Noniin. Sanois nyt jotain. Kona. Joo. On se semmonen hökälä. Mulla olisi tossa vähän oluttakin vielä. En ole tänään mitään siis nautiskellut, mutta pitää näin katsoa, koska noin sitten tulee juotua. Tämä on kyllä sitten viikonloppuna vai koska, mutta toi nyt on jäänyt vaan pönöttämään tuohon toi koppa. Mutta joo, tehdään nyt semmonen juttu, että mä palailen taas asiaan, kun jotain asiaa tulee. Näin edespäin. Eli
Nähdään taas seuraavalla kerralla. Moro.